No niin, nyt me ollaan täällä Tuulensuun laavulla, Tuulensuun veistospuiston laavulla. Tässä on Kolimajärvi ja täällä voi tulla veistospuistoon, ottaa omat eväät mukaan ja tulla syömään tänne vaikka makkaraa paistamaan ja nauttimaan kesäpäivästä. Täällä on 7 veistosta ja semmoinen 1,5 kilometrin lenkki, kun kävellään. Ja tämä on opastettu paikka. Täällä ihan omatoimisesti voi tulla tänne. Ja ei maksa mitään. Ja tänne on matkaa 30 kilometriä Viitasaarelta ja Koilliseen Sinisen tien varrella. Ja katsokaa tuolta nettisivuilta lisää, että Tuulensuu.net. Tervetuloa!